Aviokriisi. Täällä me ollaan. Kello on 10:12 yöllä. Lauantain ja sunnuntain välinen yö. Lauantai ja sunnuntain välinen yö, niin täällä on tämmönen urheilija, no pakko reenata se. Tuli tänne vähän reenailee. Pitääkö te meidät maanantaina? Joo. Kyllähän sä ehdit maanantaina. Ehdithän sä maanantaina. Onko sulla paitsi ollut päälle? Ei me voida lasten kanssa nyt mennä. Mä menen yksin. Täällä nainen pitää itsensä hoikkana ja minä kanssa reenaan tätä käsiliikettä. Mulla on hyvä tää käsilihas on hyvä, että se on tällainen. Saa reeniä kyllä tässä. Reeniä saa joo. Täällä tämmöstä tää on. Tämähän oli Tallinnassa jo 10 vuotta yli sitten samanlaista. Nyt täällä on vasta Suomessa päästy nyt nykyaikaan, että nyt täällä on nämä kuntosalit auki läpi yö. Annapa mennä vähän reipaammin, että se pylly vähän pienenee vielä. Ai ei saa. Aha. Se menee vissiin toiseen puolelle. Jaha. Tässähän tää menee juu. Jos olisi reippaampi, no kun yritän irtoa. No, mä sitten työskentelen sit kun sä oot lopettanut, niin sitten vähän eri hommia. On tää kovaa touhua täällä.